Se on moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Siitä onkin kyllä nyt pitkä aika, kun on viimeksi tehnyt video. Kattelin tosta justiinsa, että varmaan kohta 2 vuotta mennyt. Mutta nyt ollaan taas vähän niin kuin uuden ja jännän äärellä. Eli jostain niin kuin jostain tarvii luopua, että voi jotain toista tulla tilalle, niin nyt on aika sitten luopua tästä Adriasta, joka on palvellut kyllä todella hyvin. Ei ole ollut mitään semmoista, mitä olisi tarvinnut niin kuin isommin korjailla. Eli että pieniä nyt oikeastaan parannuksia, mitä on tähän tehnyt, niin on esimerkiksi toi lattian, eli ohjaamon lattian ääni- ja lämpöeriste. Ja sitten ääni- ja lämpöeriste on pistänyt tonne oviin, kuski- ja repsikan oviin. Mä laitan niistä vähän kuvia sitten tonne tähän videoon ja pikkusen teen tästä esittelyäkin tästä sitten. Ja sitten tässä on niin lisänä on vielä takatukijalat ja sitten noi ilmapalkeet on lisännyt tonne taka-akseliin. Se on ollut kyllä todella hyvä investointi sinne, että kyllä vakautti niin kuin ajamista ja samalla lailla kun kuormaa pistää, niin vakautti kyllä huomattavasti, että sen oikeastaan huomasi siinä, kun puskaparkkeja vähän kierreltiin ja muuta, niin täytyy ottaa vettä aina vähän enemmän mukaan, mitä tietysti ohjeet sanoo, että ajon aikanahan 20 litraa saisi olla mukana, ja tässä kun on säiliö, niin 140 litrainen puhdasta vettä, ja sitä kun semmoisen 100 litraa pisti sinne, niin kyllä se vähän aiheutti sitä, että se tuli painoa tonne perään, tuli sen verran enemmän, niin ne ilmapalkeet kyllä auttoi siihen todella paljon. Mitäs muuta mä oon tähän? No truman mä oon korjannut kerran tuon puhallin, mutta no se on kuluva ihan niin toi puhaltimen moottori siihen, että se oiskohan ollut joku alle 200 se maksoi, ja se oli oikeastaan yllättävän näppärä vaihtaa, että ei ollut mikään paha, että sitä vähän sen truman sielun elämää opiskelin ja purkasin, otin sen irti sitten kokonaan ja mä laitan siitäkin muutaman kuvan. Ja sen kattoin sitten niin kuin tavallaan sillain kattoin sen kokonaan läpi, että mitä se oli niin sanotusti syönyt. Joo. No jos mä vaikka niin vähän tätä esittelisin, koska jos joku niin tavallaan sitten tämmöisen samanlaisen jostain vaikka löytää, tai tämän kyseisen auton, kun on, niin vähän pystyy kattoon, että mitä tässä on. Eli tää on tämähän on rekisteröity 5, tässä on 5 vielä nukkumapaikakki. Eli tästähän keittiön pöydästä, tai mikä tää on Dineten pöytä, niin tästä tulee 1 sänky kanssa. Ja sitten tuolla on yksi matrixinomaisesti, tuolla on toi laskuvuode ja perällähän on sitten saarekevuode. Mutta katsotaan sitä läpi. Mä voisin ensiksi näyttää tästä, mä otan vähän kameraa ja käännetään, niin tuolla on niin toi lämpöeriste ja äänieriste lisätty tonne tian alle kokonaisuutena. Ja sitten tässä vakionopeuden säädin löytyy. Tää on Citroenin alustalla. Ja tää on sillä 2-litrasella koneella, sillä tehokkaammalla. Tää on 163 heppanen.
Ja sit siinä on radio ja siinä on niin pystyy sitten peruutuskameraa myös kattoon niin kuin ajon aikana, että mitä siellä takana tapahtuu. Ja tässähän nyt on sitten tää perus. Elikkä tästä tulee se tästä pikkuvoista, niin saa 5. turvavyöpaikan. Siihen tulee lannevyöt ja selkämenosuuntaa. Ja siinähän on sitten noin 2. Ja tuolla ylhäällä on sitten toi laskumuode. Ja toimii. Noin. Mikro löytyy. Ja ohjauspaneelista siitä. Ja voin tästäkin niin pientä, tässähän on muutamia semmosia erikoisuuksia tässä paneelissa, että pystyy katteleen mitä on. Pystyy ääniä saamaan ja ääne pois ja auksi. Tässähän on tässä keskiosalla on sähköinen lattialämmitys. Tuolla takatallissahan on se itse boksi sitten unta ja siellä auksista kun pistää, niin menee lattialämmitys päälle. No ja tietysti jääkaappi on hyvin. Toimii kaikilla. Kaasulla, sähköllä, akulla. Sitten tuolla alta löytyy sitten sijaan hupiakku sekä tässä on sitten niin kuin kilowattimittari on vielä erikseen. Ja sitten löytyy toi salkkumallin aurinkopaneeli ja tossa on sen liiti. Mä oon pistänyt sen tohon noin. Niin kesällä kun sitä puskailussa ollut, niin tosta verkon välistä kun pistää ton hyönteisverkon tohon kiinni, niin johto pääsee vielä ulkona oleen, niin on saanut hupiakkua ladata. Keittiö tulee siitä, no laatikosta perinteiset. Sieltä löytyy kaikki yläkaapit siinä. 3 polttimo ja automaatti sytytyksellä. Tai mikään automaatti on, mutta noin sähkön. Ja tietysti sitten allas siinä. Ja tämähän on niin toi Adria Matrix 670 SPC. Niin eli tässä on niinku se, että tässä on takaosan yksi väliovin saa pistettyä kiinni ja sitten tää on tällä keskivessalla. Eli siinä on käsienpesu. Täältä löytyy sitten vessanpytty. Ja yksi hyvä ominaisuus tietysti tässä mielessä on. Eli että pystyy käyttämään niinku istuimena, kun pukee vähän sukkia jalkaan, niin on ollut ihan hyvä. Sitten löytyy tästä toiselta puolelta löytyy suihkutila siitä. Ja tästä pystyy saamaan sitten kans niinku vessan ihan, että pystyy laittamaan ton takaosan kiinni ja tästä pystyy laittamaan sitten tän yhden välioven kiinni. Niin saa ihan tämmösen isohkon vessatilan tähän. Ja täällä on tietysti näitä
kaappeja. Sekä on tässä tilassa on kattoluukku ja pimennysverhot ja hyönteisverhot. Sama kuin keittiön osalla on siellä. Ja altaasta löytyy. Ja tässähän on niin sanotusti painevesijärjestelmä. Siinä on antenni, nosto ja täältä tulee sitten makuutila. Täällä on molemmilla puolin on kaapit. Siinä on päätyssä televisio. Ja sitten toisella puolella on ihan samalla lailla kaappia täällä. Ja sitten mikä niin mun mielestä oli mukava erikoisuus, mitä ei monessa ole. Niin täällä on vaatetilaa yllättävän paljon. Tästä nousee täällä on katkaisija. Täällä nousee ähköllä vaatehuone tänne. Täällä on henkari ja sitten tulee on vähän kengille tilaa. Vaikka siihen on itse säilytystilaa tuolla vielä ja sama puhdasvesisäiliön sulku tuolla, tyhjennysruuve. Ja tossa on siihen dineten siihen keittiön päälle siihen tulevan niin patja. Siinä on sellainen kiilapala, mikä kuuluu siihen. Noin. Sinne se menee alas. Se on kyllä osoittautunut tosi hyväksi ominaisuudeksi. Sekä täällä sivussahan on sitten vielä yksi valokatkaisija, josta saat, kun on nämä reunavalot täällä päällä, niin täältä saa katkaisijasta niin tämän peräosan reunavalot sammutettua täältä. Mutta silti ne palaa vielä muualla tilassa. Sekä löytyy katkaisija sitten tähän valoille, vessa, sekä täällä on sitten pistoke vielä 230. Ja sitten keittiössä on yksi pistoke vielä täällä 230 täällä näin. Siinä on kattoluukku ja hyvin täällä etuosassa säilytystilaa. Siinä on vielä sammuti. No täälläkin on vielä sitten. Vähän tuolta pientä luukkuja. Ja tuo 12 niin siellä. No ja sitten voisi niin tehdä vaikka ulkopuoleltakin näyttää sitten, niin mä teen semmosen kierroksen tossa. Voidaan katsoa, että mitä sinne on niinku. Ja mä samalla näytän sen ne kumipalkeet ja sitten ne on veivattavat ne tukijalat tonne taakse. Pistetään tosta vähän kenkää jalkaan. No ja mennään käymään tosta pihalle, jos tulee vielä jotain mieleen. No niin, hei, sen verran voisi näyttää vielä Täällähän on säilytystilaa täällä lattian allakin sitten. Tää on aika
iso säilytystila. Puola. Sekä tässä keskellä on. Mikä tässä keskellä on? Joo. Löytyyhän täältäkin sitten noita lukuvaloja. Ja niin, mutta nyt mulla ei olekaan noin päällä noin. Noin. Noin, nyt se lähti. Eikä tää toimii. No, toimii. No. Katsotaan tosta. Onkin vähän hankala yhdellä kädellä. No tossa on tosiaan toi aurinkopaneeli, se salkkumalli. Tossa tulee mukana termopeite, toinen kempsakasetti ja täältä löytyy sitten toi painevesipumppu. Pikkupaisunta-astia siihen. Tosta löytyy harmaa vesisäiliö lämmitys, kesä ja talvi käytössä. Nostetaan se nyt talviasentoon. Sitten siinä on pyöräteline. Siirrytään toiselle puolelle sitten. Otetaan taas sillain, että saadaan toi vähän on paskainen auto, jotta tässä pestä. Ja siinä on puhtaan veden täyttölukko. Otetaan tosta taas vähän kahdella. Noin. Tosiaan tulee mukana sitten maskisuojus, ton jääkaappi, pakastimen noin, niin sanotut lumisuojat. Ja sitten tää on keittiöön tarkoitettu semmonen, siihen pystyy laittamaan siihen altaan viereen niin astioiden semmonen kuivaus, että valuu sitten vesi sinne. Sama tästä löytyy sitten öljyyn toi nokka. Sehän on semmosessa hankalassa paikassa, eihän sen millään kannulla pysty suoraan laittaa. Ja tää on Suomen lipulla varustettu. Mikähän se nyt oli sitten oikealta nimeltään, se joku Arctic. No. Ja siinä on tietysti Kempsan luukku. Sitten sieltä löytyy kaasupullot sieltä. Ja Truman pakoputki ja sitten siinä on sähkö. Eikä oikeastaan muuta, että vähän on ehjä niin joka puolelta, että ei ole kolhittu eikä ole peruuteltu puskureita hajalle. Paskasen kyllä on koko auto, mutta ei oo. Ihan on kaikki lokarit. Ei. Tossahan on sitten vielä piti näyttää, tuolla on jalkojen veivi. Siinä on Markiisin keskiputki ja Markiisin veivi. Ja katsotaan nähdäänkö tosta. Tossa on tukijalka.
Ja tosta ovea kiinni. Vähän kamera heiluu kyllä, mutta jos näkyy tuolta toi, en tiedä näkyykö kumipaljas siellä. Puoli. Ja sit löytyy asunnon oveen, niin siinä on turvalukko. Ja siinä on markiisi. Semmonen. Kahdet vanteet ja renkaat.